löytänyt sen parempaa, mutta 5 minuuttia niistä tulee niitä autokameran videoista. Ja sitten jos moottori sammutetaan tai auto pysähtyy jossain, niin sitten ne on vähän eri mittaisia videopätkät. Ja mä en ole paljon kesällä tätä ajanut sitten mitään kameraa hirveästi kesällä. Asetuksia yritin saada toimimaan, että saako niihin tilaajan kanavan tilaajan tai saako jotain yleensä, mitä kummaa hakusanoja pitää keksiä, että miten se toimii YouTuben palvelu.